No niin, huomenta vaan, et viikonloppua pukkaa ja meikäläinen tästä ajatteli, että jos sitten tänään jos ei tänään liikkus, jos ei tänään sitten niin kun ei pyöräliske tänään ollenkaan. Jättäis pyöräilyn tältä perjantailta pois. Eli jos katsoo sitten meikäläinen pelaa Farmiville kakkosta tässä. Kohta pitää ottaa, ihan just pitää ottaa kahvia. Niin, ja sitä mun pitikin sanoa tuossa, että niin, jos jättää sen pyöräilyn nyt vähemmälle, tai nyt tältä päivältä, kun joku ihmettelee, miksi mä en tänään pyöräilisi, niin sitä varten, että kun täällä meikäläinen ei ole täällä siivonut moneen hetkeen, niin kyllä täällä pitäisi nää saakutin pölykarvat, ja täällä pitäisi siivota, täällä on tätä pölyä. Pölyä, on niin pirustiin, niin täältä pitäis siivota. Mä en tiedä, koska mä olisin kunnolla viimeistänä siivonnu. Siitä on kyllä aikaa, kun mä oon ivannut pölyt täältä pois. Täällä on niin paljon pölyä ja pölykarvaa, kun se on niin perisestä, kun joku on senkin, että miksi pöly on keksitty. Mä oon ihmetellyt sitä jo niin kuin moneen hetkeen, että kuka sen on, miksi se pitää keksiä, että miksi ihmistä pistetään siivoon, kun se on niin perseestä se siivoaminen, että kun se ei saa siivottua niin kuin meikäläiselläkin. Montakohan viikkoista aikaa, kun mä oon viimeksi kunnolla imuraanut pölyt pois. Voiko olla kohta kuukausi? Kyllä sitä on pitkä aika, kun mä oon viimeksi imuria käyttänyt. Kyllä. Mutta kun siivoaminen ei ole meikäläisen heiniä, niin sen takia meikäläinen ei siivoo. Sen takia täällä on pölyä niin pirusti. Et se olisi paljon helpompaa, kun ei tarvitse siivoa koska eikä tulisi pölyä. Mutta kun pöly on keksitty, kun pöly on tullut maailmaan, niin se on tullut, niin sille ei voi mitään, silloin pitää siivoa. Mutta kun olisi joku, joka siivoisi, niin pääsis paljon helpommalla, ettei itse tarvitsisi tehdä sitä siivoamista, kun se on niin perseestä se siivoaminen, kun meikäläinen ei ole luotu siivoojaksi. Niin sen takia se menee vähän tällaiseksi tää meikäläisen homma, että pölyä on joka paikassa ja sit ollaan niin tukossa, että tästä lähtee, mutta ei auta. Kyllä se täytyy varmaan jättää pyöräily tälle päivälle ohi, että ei käydä pyöräilemässä, vaan pistetään tuossa, sanotaan, 1:30 jälkeen hösseliksi ja ruvetaan siivoo, imuroimaan ja pölyä pyyhkimään pois, niin jää sitten perjantain pyöräilyt vähemmälle, kun jos mä käyn pyöräilemässä, niin en mä sitten siivookkaan. Mä teen vain yhden asian kerralla, että jos mä pyöräilen, niin mä pyöräilen, mutta sit mä en siivoo. Jos mä siivoon, niin mä en silloin pyöräile. Tällä kertaa, että joku vaan siellä sitten heti kuitenkin ilisee niin saatanasti, että voihan niitä molempia tehdä, voihan sitä pyöräillä ja siivota, mutta se on voi voi. Mun ei sun mielipiteet kiinnosta näihin. Tästä se lähtee,
hyvää viikonloppua ja katsotaan nyt, mitä tässä tapahtuu, mitä viikonlopulla tapahtuu näihin kuviin ja tunnelmiin. Ei muuta kuin tsemppiä sulle kommentoija. Koita jaksaa näihin kuviin ja tunnelmiin. Pidä sää lippu korkealla ja tanko liukkaana. Näihin kuviin ja tunnelmiin. Tähdetään tällaista näin meikäläisen aamuun kuuluu. Mietitään, että pitäisikö siivoo näihin kuviin ja tunnelmiin. Oletko sinä himo siivooja? Näihin kuviin ja tunnelmiin täältä tähän.